Hello YouTube! Minä olen päättänyt, että me kuvaan tämän prepin tänne YouTubeen. Toki joskus vähän jälkijunassa ja joskus ajantasaisemmin, mutta silleen miten kerkeän. Mua itseä inspiroi katsoa muita fitnesskisaajia, jotka jaksaa ja viitsii kuvata niiden arkea off-kaudella, kisoihin valmistautumista, kisoja ja elämää ja et kuinka erilaista se voi olla, vaikka tähdätään samaan asiaan ja kuinka samanlaisia ajatuksia on, mitä sitten niin itse ehkä pitää oman pään sisässä. Ja niin ajattelee, että no, mulla on tämmöisiä tyhmiä ajatuksia, kellään muulla ei varmaan, tai tuntemuksia tai jotakin muuta. Tai olen siis ajatellut jo pitkään. Olen ajatellut tämän prepin alusta asti. Nythän ollaan siis viikolla 10 viikkoa preppiä takana. Ja minä olen ajatellut, että me kuvaan ihan alusta asti, mutta aina on sitten tullut jotain muuta elämää. Niin emme kuitenkaan tästä paineita aio ottaa, että silloin kun siltä tuntuu. Katselin tässä, että tosi söpöt tämmöiset pikkuset haituvat mulla täällä. Ei voi mitään, antaa olla. Siis tää fitnessjuttuhan tulee tässä perhearjen mukana ja vähän niinku sen ehdoilla. Kuitenkin suurimmaksi osaksi, että lapset on ja pysyy ja ne ei minnekään lähde vaikka kuinka harrastettaisiin tai kisattaisiin. Mutta siis toki treenit ja ruoka on mukana aina, vaikka ei olisi kisakaudella tai prepillä. Että ei sinällään niin mikään isosti muutu. Että ainoastaan se energiavaje ja jossakin vaiheessahan treenit vähän pitenee tai tulee aerobista. Prepillä tulee sitten harjoiteltua tuota poseeraamista enemmän kuin off-kaudella. Itse koen myös, että tälleen prepillä on ja tulee olemaan isompi tarve kehonhuollolle, kun sen kehon palautumiskyky ei ole yhtä hyvä kuin silloin, kun se saa energiaa tarpeeksi. Että se energiavaje aiheuttaa vajautta palautumiskyvyssäkin, niin sitten rullaillaan, pyöritellään faskia pallolla, venytellään. Ehkä niin kuin lisätään se silleen, että se on päivittäin tai sitten pitempiä aikoja. Minä vähän katson sitä silleen tarpeen mukaan, mutta että se nyt ei välttämättä ole kenenkään, kukaan ei kärsi siitä. Että se voi tehdä silleen omalla ajalla illalla, kun katsoo ohjelmaa tai lapset nukkuu, että se ei ole niiden saamasta huomiosta pois. Meidän tehdä muutamaksi päiväksi ruuat valmiiksi. Mie yksi päivä tein vaan niinku sitä, mitä oli jääkaapissa. Ja sillä sattui olemaan Hogo Ranch, niitä kanan fileelastuja. Ja ne on ihan mun lemppareita, ne on niin hyviä. Ja sitten me tein kaikkia jämäsalaatteja, vilkoin, laitoin ja sitten siihen pastaa sekaan ja kastikkeen. Niin siitä tuli aivan super. Me äsken kävin kaupassa ja myös ei halunnut ostaa niitä lastuja, mutta niitä ei ollut. Joten siis nytten idea on sama, mutta tehdään se kana vaan rintafileestä ja maustetaan se. Ja siihen salaatit sitten, salaattipohja ja tästä tulee se kastike siihen, osana proteiinin lähettä ja pasta. Ja siis tää on vakio. En oo muuten keittänyt sitä varmaan ikinä mitään ilman, että se kiehuisi yli. Ja tältä näyttää ennen kuin on pastat ja kanat siellä seassa. Töihin matkaan ja sitten kotiin muutama valmiiksi. Koska mun mielestä on välissä kiva syödä lautaseltakin, eikä aina vaan purkista. Ja siis muullekin perheelle tehdään valmiiksi ruoat, lapsille perunat ja jauhelihat sieltä. Ja Tuomaskin ruukaa kokkailla itselleen valmiiksi. Sillä on siellä jotain kanakastiketta ja makaronia. Nyt on ruoat valmiit ja tämmöstä niistä nyt sitten tuli. 5 ateriaa ja sitten 2 vielä kanat. Mun mielestä aika herkullisen näköistä. Mössötään sekaisin, niin siitä tulee herkullinen. Aloitettiin tosiaan silloin preppi niin, että on 5 ruokaa päivässä, joista 4 aterialla on hiilarit, 30 grammaa hiilaria, sitten 25 grammaa proteiinia, puhdasta proteiinilähettä ja kasvikset ja rasvat. Aamulla on kananmunaa ja sitten
ruuissa on noin 5 grammaa avokadoöljyä. Ja sitten iltapalalla on 25 grammaa, tai siis oli, koska näitähän on nyt muutettu. Muutettiin aika pian oikeastaan, mutta 25 grammaa puhdasta proteiinilähettä ja marjat tai mehukeitto. Mun fitnessurheiluarki on mun lapsien lapsuus, niin kyllä nämä leikkipuistot sun muutkin kuuluu, vaikka väsyttäis. Onneksi kuitenkin nykyään, jos väsyttää tarpeeksi, tai siis liian paljon, niin on Netflixit ja rytmähaut, niin sitten voi vaan napata tuommoisen pienen apina kainaloon ja istua sohvalla ja chillailla. Katsoa ryhmähauta. Lähdin käymään tuossa reenin jälkeen kävellen kaupassa. Marjat oli loppu aamulla. Niin että hain sitten siitä tuoreita mansikoita tuosta Lidlistä läheltä. Ja menin sinne Lidliin ja on mulla tuoreet mansikat. Sitten on mulla paljon kaikkea muutakin. Muun muassa Minecraft-tarroja, ryhmähau jumppapomppupallo. Mitäs muuta? No riisikakkuja tietenkin, tai maissikakkuja. Ja sitten mitä muuta tilpehörjä? Spider-Man pallo. Mutta siis oikeasti on kyllä tarve sille ryhmäjumppapomppupallolle, kun meillä on 1 jumppapallo ja siitä on aina riita. Niin nyt on 2. Niin kummallakin pojilla on oma. Tänään on kyllä oikeastaan taas tämmönen päivä, että minä olen perus minä. Kaasu on pohjassa ja niinku jarrua ei oo. Niin tarvis niinku purkin, johon vois näin tunkea sitä energiaa, koska sitä tarvii monena päivänä, kun on niin energiaa, mutta on, että ei ole energiaa, mitä vittua. Siis kun on paljon kisaprepillä päiviä, että ei ole energiaa, näin niin kuin yksinkertaisesti sanottuna, niin vois sitten ottaa sitä purkista sitä. Koska nyt oli parempi vaan kävellä tuolta kaupasta ulos, kun oli vielä rahaa jäljellä. Ja kattelin siinä kaupan pihallakin, että onpa hieno moottoripyörä. Että minä haluaisin kyllä moottoripyörän. Ja siis niin tuntui, että mun pitää nyt lähteä ostamaan se moottoripyörä, koska se oli niin hieno. Ja mulla olisi sattunut ajaa sillä. Mulla olisi sattunut ajaa täysiä. Ja mulla on taas niin päässä 500 asiaa, mitä minä haluaisin tehdä. Ja todennäköisesti minä en saa tehtyä mitään, kun minä nyt alan tekemään vähän kaikkea. Mutta no on hyvä reeni alla, yes. Ja oli kyllä just semmonen, että se kaasu on pohjassa, että vähän unohtuu asioita tehdä, että aloitettiin tuossa salilla kuulokkeita. Muistin, että no eilen mä otin ne pois kesken reenin, kun mulle tultiin puhumaan, että olisinko jättänyt ne siihen johonkin. Etin sitten sitä salilta ja en nähnyt, kävin etsiä löytötavarakkia, en löytänyt sieltäkään ja sitten muistin, että ei hemmetti. Ne on niissä mun painonnostokenkien sisällä, mitkä mietin kotiin. No ei se haittaa, kyllä niinku reeni menee ilman kuulokkeitakin. Ja sitten aloin hörppimään mun reenijuomaa. Niin ei se ollutkaan sitä, mitä se piti olla. Olen pistänyt glutamiinit sinne. Se oli vaan semmoista jauhosta vettä. Sitä helvettiä. No niin, ei kai siinä. Onneksi tuolla salilla on noita masinoita ja muita, mistä saa sitten BCAat ja saa sen reenijuomaan siinä juotua. Mut tämmöstä tällä kertaa. Niin ruokiin takaisin, kun kerkeää tässä. Alkuunhan sitten oli vielä jokaisella ruoalla hedelmä. Jokaisella ruoalla oli 100 grammaa omenaa tai päärynää tai hedelmää. Niin, olisiko menty 3 viikkoa sillä, siis sen prepi alkuun sattui vielä niin, että mulla oli aamuvuoroja 2 viikkoa putkeen, niin mulla ei ikinä ole aamuvuoroja, siis aikaisia aamuvuoroja. Niin se jotenkin oli niinku vielä plus erilaista arkeen ja reenit ei todellakaan ollut silloin aamulla, milloin minä yleensä käyn. Niin se ei kyllä lähtenyt niinku vauhdilla käyntiin. Oli vielä menkatkin siihen alkuun, niin oli semmoinen todella laiska lähtö tähän
prepille. Niinku keho ei oikein antanut vastetta. Ja siinä sitten tehtiinkin heti, oliko siinä nyt 3 viikkoa menty, niin muutoksia, että se hedelmä jäi pois. Joo, ensiksi jäi vaan se hedelmä pois. Ja sitten ehkä mentiin vaan viikko. Ja se ei oikein vieläkään niinku kroppa, se ei alkanut millekään. Joko se niinku pisti vastaan, tai sitten oli just, että oli sitä univajetta ja väsymystä. Siinä, että kun oli niinku poikkeavaa rytmiä, tai sitten niinku, se oli vaan siitä hormonitoiminnasta. Toki toi oli aika pitkä, semmoinen noin kuukausi, kun se paino ei oikein liikahtanutkaan. Että se vähän kävi siellä alhaalla ja sitten se nousi ylös ja vielä vähän niinku lähtöpainoa ylemmäskin. Tai sitten se oli niinku kaikkien miksaus, kaikkien ongelmien miksaus. Mut joo, tosiaan sit oli ollut ainakin viikko ilman sitä hedelmää 4 aterialla tai 4 aterialla oli se hedelmä. Vittu. Se oli 3 aterialla. Sitä ei ollut aamupalalla, eikä sitä ollut iltapalalla, vaan se oli vaan siis silloin lounaalla, välipalalla ja päivällisellä. Laskettiin proteiinin määrää kaikilta 5 aterialta -5 grammaa. Eli per ateria jäi sitten sitä proteiinia, puhdasta proteiinin lähdettä 20 grammaa. Ja sitten vähennettiin myös elimistön happotasapainoon yritettiin vaikuttaa. Tai siis vaikutettiin myös sillä, että vähennettiin lisäravinteiden määrää, poistettiin EAA kokonaan, joka oli niin kuin jokaisella aterialla käytössä. Vähennettiin BCAA-määrää ja L-glutamiinin määrää myöskin. Ja ne onkin sitten ainoat, siis todella tommosia pieniä muutoksia, mitä on tehty siihen alkuun, että haettiin se oikea ravinnon määrä, millä se paino lähtisi niin kuin tasaisesti laskemaan. Mullahan ei laske tasaisesti painoa sitten vahingossakaan, mutta kuitenkin silleen, että se rasvanpolttotahti alkaisi olemaan semmonen oikeanlainen. Yritäpä tässä nyt muistella, mitä on 2 kuukautta sitten muuteltu. Mutta siis on ollut tosi hyvä prepin alku, kun katsoo kokonaiskuvaa. Se on mennyt juuri siihen tahtiin, kuin sen on ajateltukin menevän. Mutta se on ottanut aivan... Siis minä yritän olla rauhassa tuon asian kanssa, koska edellisetkin prepit on mennyt tällä lailla, että mun kehoni eikä... Ja todella harvan preppi varmaan menee tälleen nätisti alaspäin, että se... Mulla jotenkin se piettää sitä painoa paikallaan tosi kauan, niin useita viikkojakin. Ja sit tulee semmonen hirveä droppi. Ja sit taas pysytään siinä. Sit se saattaa välistä vähän nostaa. Mutta se on ihan ok. Se on ok, koska se ainoastaan sillä lopputulemalla on merkitystä. Ja nämä kiireiset arkiaamut kuuluu meidän arkeen ja elämään. Kahvit vaan mukaan autoon ja ne voi hörppiä sitten siinä samalla, kun viepi tuon Leon eka hoitoon ja Jaksin sitten kouluun ja kurvaa sen jälkeen itse töihin. Pääosin mitä ruoka on aika tämmöstä tylsän näköistä, kun ei jaksa ja ole aikaa panostaa. Niin makaronia ja kanaa ja sinne tulinen tomaattisalsa sekaan. Mutta sitten ei kun ääntä kun